Tulkaa mun kanssa yllättää Rita, ja nyt oikeesti yllätetään se. On kumminkin ystävänpäivä, ja mä oon unohtanut kahtena edellisenä vuotena. Toivottavasti Rita ei muista sitä. Ja mä älysin, että Rita ei edes syö noita sun dietillä. Älä kato tänne. Mulla on sulle pieni yllätys. Katso. Joo. No, voi että. Kiitos, rakas. Sä oot unohtanut kahtena edellisenä vuotena.